Hyvä takkapala. Tuo rakennus. Yleensäkin paljon. Semmoinen se salama on. Mutta kun tuo hiikkakin. Vai. Tämäkin on sauna. Itse tehty sauna alusta alkaa. Kivien päällä. Tai kallion, siis kallion päällä. Kallion päälle tehty sauna ja... Tehtu. Salama vei. Salama tuhos kaikki. Erittuu. Salama tuhos tämän rakennuksen. Kunta ei välitä mitään. Ja hanskoja. En tiedä, onko tuotu joku lämmitysjuttu ollut. Onko se siitä lähtenyt? Näyttää vähän niin kuin... ei kyllä se ole se salama niin iski, mutta... Tämä on niin kuin tuhoutunut täysin. Kivet vain jäänyt. Tuota. En tiedä, joku lämpökattila. Eikö tuo on kyllä lämmin vesi? Lämmin vesi varaa joku. Tuossa pieti niin joku risti olisi. Pelti. Täällä on mitään. Matka jatkuu. Mä muistan lapsena tuota kotota. Mä kävin täällä, että mä olin vielä tuhoutumaton. Tämä oli tosi niin viihtyä ja semmoinen niin ainutkertainen paikka, ettei toiminut. Nyt tämä on vain jäljellä. Eikä tämä varmaan oikein kukaan halua kunnosta. Tämä on tämmöinen tää sadevettä vai mitään, vaan tää kalliasta tuli vettä tai jotain. Että kun tuo hikka tuota vaivaa. Tuo on tosi mahtava ollut paikkana. Mennään tuonne toiselle. Tähän tuo.
käymään. Hyvää päivää. Enpä tiedä, mihin tottuu.